Kahvi ja kanelikorvut unohtu. Käänny takaisin. Mitä minä sille mitään voin? Sinähän ohjaat. Ei kun niin joo. Minä lähden nyt sinne kauppaan. Älä lähde minnekään. Niin kuin minä tästä mihinkään. Ei kapteeni, tulkaa tänne. Okei. Jos ei muu auta. Apua. Apua tulee. Älä huolehdi. Ole tulossa. Minä tarvitsen apua. Tulkaa, minä koitan apua tai töppäriponkin. Kiitos kun tulit auttamaan, kapteeni. Kukaan muu olisi pelastanut sinut. Tämä ei kestä kauaa. No niin, sitten kassalle. Mutta eihän täällä olekin. Ovikin on lukossa. Ihanko vaan yksi keino. Parasta soittaa kauppia. Kuka sieltä soittaa tähän aikaan? Reino? Kuule Reino, milloin se kauppa oikein aukeaa? Se aukeaa 8. Reino. Milloin se kauppa aukeaa? Mihin sä alta tietoa oikein tarvitse? Koska minä olen siellä sisällä jumissa. Ai ei kestä kauaa vai?